Peikko on ihan hyvä aika, niin kauan kuin tuo aika on vaan muutaman kymmenyksen päälle 30, niin se on ihan okei. Tällä hetkellä se on parempaa kyytiä, kun monet miehet tuolla hänen edellään ajavat. Ja tässä menee Felipe Massalla vähän leveäksi tuo yksi mutka, ja sitten täältä näytetään myöskin Alex Wurzin vaikeuksia. Tuo on radan 7. mutka, ja se on vähän hankala mutka.